Toisinaan nuoret tuntevat houkutusta leikkiä kielletyillä asioilla. On kuitenkin olemassa kahdenlaisia kiellettyjä asioita. Sellaisia, joiden kanssa leikkiessä polttaa korkeintaan näppinsä. Sitten on sellaisia, joista yksinkertaisesti vain tulisi pysyä erossa. Muuten voi yhtäkkiä huomata, että leikki on muuttunut todeksi ja säännöt määrää joku aivan muu, joka pirua kutsuu. Lukittuaan pyöränsä Anne katsoi ympärilleen, sillä tämä oli ensimmäinen kerta, kun hän vieraili Lauran kotona. Vaikka tytöt olivat samanikäisiä, he eivät olleet ikinä varsinaisesti tutustuneet toisiinsa, koska olivat olleet aina rinnakkaisluokilla. Vasta rippileirillä he olivat tutustuneet ja ystävystyneet. Ystävyys oli jatkunut leirin jälkeenkin talven yli ja nyt oli jo seuraava kesä. Laura oli soittanut ja pyytänyt Annea yökylään ja tämä oli suostunut heti. Omakotitalon piha oli siisti ja nurmikko juuri leikattu. Anne käveli ovelle ja soitti ovikelloa. Laura oli kertonut, että hänen vanhempansa olivat lähteneet mökille viikonlopuksi ja vastahakoisina jättäneet hänet yksin kotiin. Anne tiesi, että Lauran perhe oli muuttanut paikkakunnalle muutama vuosi sitten ja että Laura oli perheensä ainoa lapsi. Ovi aukaistiin ja Laura syöksyi halaamaan Annea. Eiväthän he olleet nähneet moneen viikkoon. Hienoa, että pääsit tulemaan. Jenna onkin jo täällä, Laura huudahti iloisesti. Anne tiesi Jennan olevan Lauran serkku ja samanikäinen heidän kanssaan. Jenna tuli myös ulko-ovelle ja heilautti kättään. Anne heilautti kättään takaisin hymyillen. Jenna ja Laura olivat molemmat hoikkia urheilullisia tyttöjä ja Anne näki heissä samoja piirteitä, aina vaaleasta tukasta vihertävän sinisiin silmiin. Tytöt juttelivat iloisesti alkukesän tapahtumista. Peruskoulun loppumisesta ja siitä, että he kaikki olivat menossa samaan lukion syksyllä. Syksy tuntui kuitenkin olevan ikuisuuden päässä ja lukion aloittaminen oli liian vakava puheenaihe, joten he päättivät juhlallisesti, ettei siitä enää puhuttaisi. Lauran koti oli hieno ja kalustettu uusilla huonekaluilla. Olohuoneessa oli upouusi kotiteatterivarustus ja Laura ilmoitti vuokranneensa elokuvia, joita he voisivat katsoa nyt tai myöhemmin. Heillä olisi nimittäin koko yö aikaa. Isä lukitsi baarikaapin ja vei avaimen mennessään. Eikö olekin hirveä, ettei isä luota omaan tyttäreensä? Laura naureskeli johdattaessaan vieraita omaan huoneeseensa. Ha, minun vanhempani olisivat tehneet ihan samoin, Jenna nauroi. Voi miten ihana huone sinulla on, sanoi Anne katsellen ympärilleen. Pelattuaan sulkapalloa puutarhassa he katsoivat ensimmäisen elokuvan, joka osoittautui kuolettavan tylsäksi. Sitten he alkoivat muistella viime kesän rippileiriä. Myös Jenna oli käynyt rippikoulun edellisenä kesänä ja kertoi juttuja omalta leiriltään. Siellä oli pari tyttöä, jotka väittivät tuntevansa joitakin saatanan palvojia. Heillä oli mukanaan sellainen ihme pelilauta, jonka he väittivät saaneensa niiltä. Mutta sitten joku näki, että siinä pelilaudan pohjassa oli vielä Anttilan hintalappu ja kaikki repesivät ihan totaalisesti, Jenna kertoi naureskellen. Me ei pelattu mitään spiritismiä, koska meidän huoneessa oli niin nynnyä porukkaa. Minä ehdotin sitä yhtenä yönä, mutta muut eivät suostuneet. Pappi oli muka sanonut sen olevan jotain saatanan palvontaa ja kiellettyä Raamatussa ja vaikka mitä, muisteli Laura. Nyt muistankin, se Jonna, punatukkainen tyttö C-luokalta, oli ihan hysteerinen ja sanoi kantelevansa, jos joku pelaa spiritismiä, yhtyi Anne muisteluun. Jonna on ihan idiootti. Onneksi se ei tule samaan lukioon meidän kanssamme. Eikä se ole nyt täällä pilaamassa meidän iltaa. Mehän voitaisinkin nyt pelata spiritismiä, sanoi Laura innostuen. Meillä ei ole pelilautaa. Katsotaan mieluummin jokin kauhuleffa, sanoi Jenna katsellen DVD-pinkkaa. Ei me tarvita pelilautaa ja turha vitsailla koko ajan niistä saatanan palvojista. Se on ihan turvallista, ei siinä käy kuinkaan. Voidaan tehdä pelilauta itse. Kirjoitetaan vain aakkoset paperilapuille ja laitetaan ne järjestyksen pöydälle. Sitten pitää olla erillinen kyllä ja ei-lappu. Kaikki laittavat oikean käden etusormen nurin olevan lasin päälle ja sitten se liikkuu kirjaimesta toiseen. Tai kyllä ja ei-lappuun, jos pitää vastata. Laura opasti muita. Joku sanoi, että myös numerolappujen pitää olla pöydällä.
Sitten voimme kysyä, minä vuonna menemme naimisiin, Anne hihkaisi. Tai minä vuonna kuolemme, Laura sanoi madaltaen ääntään dramaattisesti. Tai minä vuonna sinulle tulee avioero, Jonna nauroi heittäen Lauraa sipsipussilla. Tytöt askartelivat yhdessä aakkos- ja numerolaput. Ensin he harkitsivat pelipöydäksi olohuoneen matalaa pöytää, mutta se ei tuntunut sopivalta. Sitten he kokeilivat keittiön pöytää, mutta keittiö oli ympäristönä aivan liian arkipäiväinen. Lopulta he kantoivat Lauran äidin käsityöpöydän Lauran huoneeseen, joka tuntui sopivimmalta paikalta. Suljettuaan verhot he saivat huoneen riittävän pimeäksi, sillä kesäyön kirkkaus oli kaikkien mielestä ehdoton kauhutunnelman tuhoaja. Jenna ehdotti, että he odottaisivat keskiyötä. Olohuoneen kellon lopulta lyödessä 12 heidän naureskelunsa oli muuttunut hysteeriseksi kikatukseksi, ja kaikki puheenaiheet aiheuttivat samanlaisen hillittömän naurunpuuskan. He ryhmittyivät pöydän ympärille asettaen kirkkaan juomalasin ylösalaisin kirjain- ja numerolappujen muodostaman ympyrän keskelle. Kyllä-lappu oli ympyrän vasemmalla ja ei-lappu oikealla puolella. Laura rykäisi ja aloitti. Talon emäntänä minä kutsun nyt hengen tähän huoneeseen. Samalla jaan pelivuorot, koska sinä, Anne, olet täällä ensimmäistä kertaa. Saat ensimmäisen vuoron. Kysy jotain, kehotti Laura Annea. Laura asetti etusormen lasin päälle. Jenna teki samoin, tuijottaen Annea odottavasti. Myös Anne laittoi etusormensa lasin päälle ja mietti kuumeisesti, mitä kysyä. Hänen mieleensä ei tullut mitään kysyttävää, ei kerta kaikkiaan mitään. Hiljaisuus huoneessa tiivistyi painostavaksi ja Anne katsoi ympärilleen. Laura ja Jenna olivat nyt täysin vakavia ja tuijottivat lasia, joka puristui pöytää vasten 3 etusormen painosta. Ulkona oli hiljaista ja läheisen tien liikenteen äänetkin olivat tauonneet yöksi. En oikein tiedä, Anne epäröi. Aivan sama mitä kysyt, tämä on vain leikkiä, ääni sanoi hänen päässään. Kuunteleeko joku meidän puhettamme, hän kysyi lopulta. Lasi lähti liikkeelle saman tien. Anne katsoi muita ja näki, että myös Laura ja Jenna tarkkailivat toisten reaktioita. Minä en ainakaan liikuta tuota lasia, Anne ajatteli. Lasi liikkui suoraan kyllä-lapun luokse. Ahaa, emme siis ole yksin, Laura sanoi ja katsoi Jennaa. Sinun vuorosi, kysy jotain. Jenna puri alahultaan vakavana. Milloin menen naimisiin? Hän kysyi punastuen. Anne näki tämän eikä voinut olla hymyilemättä, mutta hymy kaikkosi hänen huuliltaan, kun lasi lähti taas liikkeelle. Lasi siirtyi kuin itsestään numerolapusta toiseen. 2013. Sitten lasi palasi jälleen pöydän keskelle. Anne olisi voinut vannoa, että lasi tuntui lämpöiseltä. 8 vuoden kuluttua. En halua naimisiin niin nuorena. Haluan ensin kertaa maailmaa, Jenna parahti liioitellun surkeana. Tämähän on hieno juttu, tämä todella toimii. Nyt on minun vuoroni, Laura sanoi innostuneena. Anne katsoi Lauraa ja näki, että tämän kasvot olivat kalpeat ja silmäterän iirikset olivat pienet ja mustat kuin neulan kärjet. Kuka sinä olet? Laura kysyi. Lasi pysyi paikallaan. Laura rypisti kulmiaan harmistuneena. Mikäs tässä nyt on vikana? Jenna kohautti hartioitaan. Kysymyksessä oli jotain vikaa. Vastaajalla voi olla monta nimeä tai sitten se ei halua paljastaa nimeään. Tuo sama juttu tapahtui silloin rippileirillä. Kysy jotain muuta. Hyvä on, Laura myöntyi ja puristi silmät kiinni keskittyen. Oletko sinä tässä huoneessa? Hän kysyi. Lasi siirtyi suoraan kyllä-lapun luo. Kylmät väreet kulkivat Annen selkärankaa pitkin. Nyt oli hänen vuoronsa. Hän oli kuullut niin paljon kauhujuttuja spiritismistä, ettei aikonut kysyä mitään typerää, kuten kuolinaikaansa tai kuolintapaansa. Viisainta olisi kysyä jotain turvallista ja tylsää. Mikä on äitini toinen nimi? Lasi alkoi siirtyä lapusta toiseen. Annikki. Laura ja Jenna katsoivat Annea kysyvästi. Anne nyökkäsi hitaasti ja sanoi, pitää paikkaansa.
Mutta en tiedä, ehkä sittenkin ohjasin Lasia. Älä pilaa tunnelmaa juuri kun ollaan pääsemässä vauhtiin, Jenna sanoi moittivasti. Nyt on minun vuoroni. Jos kerran olet tässä huoneessa, miten sinut saa pois täältä? Lasi lähti liikkeelle. Ei mitenkään. Lauran vuoro oli seuraavana. Hän oli kalpea ja katseli huoneen nurkkiin. Hitaasti hän lausui. Mitä pahaa me olemme tehneet? Miksi kiusaat meitä? Lasi lähti liikkeelle. Sinä kutsuit minua. Minä tulin. Lasi alkoi täristä pöytää vasten. Ikään kuin siitä olisi purkautunut huoneeseen jotain pahaa voimaa. Tytöt nostivat yhtä aikaa sormensa Lasilta. Jenna ja Anne kirkaisivat. Myös Lauran suu aukesi, mutta mitään ääntä ei kuulunut. Huoneen jokaisesta nurkasta alkoi kuulua kimeää, epäinhimillistä naurua. Tästä eteenpäin tapahtumat näyttäytyivät kuin sumun läpi, hidastettuina ja epätodellisina. Anne näki, kuinka Lasi liikkui itsestään pöydällä, kirjaimesta kirjaimeen muodostaen sanoja. Minä olen saatana. Laura kirkaisi ja tarttui Lasiin, joka alkoi täristä ja hehkua punaisena hänen kädessään. Jenna huusi. Ei, älä tee sitä! Mutta liian myöhään. Kaikin voimin Laura heitti Lasin huoneen valkoiseen seinään, johon se osui pirstoutuen tuhansiksi sirpaleiksi. Sitten oli täysin hiljaista. Tytöt katsoivat lamaantuneena eteensä. Pöydällä lojuvat paperinpalat tuntuivat irvokkailta. Kouristuksen omaisella liikkeellä Laura pyyhkäisi ne lattialle. Hän nosti katseensa Anneen ja Jennaan mielipuolen raivokas kiilto silmissään. Ulos täältä! Laura kähisi särkyneellä äänellä. Tämä kaikki on teidän syytänne. Ulos kodistani! Anne ja Jenna ponnistivat jaloilleen ja juoksivat itkien ulos huoneesta käytävää ja ulko-ovesta kesäyöhön. Annen päätä huimasi hänen aukaistessaan polkupyöränsä lukon. Noustessaan pyörän selkään hän katsoi ympärille ja näki Jenna jo kadonneen. Vilkaistua viimeisen kerran taloa ja Lauran huoneen mustaa ikkunaa, hän alkoi polkea kaikin voimin kohti kotiaan. Koko loppukesän Anne vältti kulkemasta Lauran kotitalon ohi, valiten aina mahdollisimman kaukaa kiertävän reitin. Laurasta ei kuulunut mitään, eikä myöskään Jenna ottanut yhteyttä. Hän ei itsekään tehnyt minkäänlaista yritystä ottaa heihin yhteyttä. Vähitellen koko tapahtumasarja alkoi tuntua pelkältä pahalta unelta. Ja joinakin iltoina Anne tajusi kiitollisena, ettei ollut ajatellut asiaa lainkaan koko päivänä. Elokuussa Anne aloitti lukion, eikä jostain syystä yllättynyt lainkaan, kun Lauran nimeä ei enää ollut oppilaslistoissa. Ensimmäisen päivän välitunnilla hän näki Jennan. Myös Jenna näki hänet, mutta käänsi katseensa pois. Iltaisin Anne tarttui puhelimeen, vaikka tiesikin, että Lauran puhelimeen ei vastattaisi. Hän ei milloinkaan päässyt ensimmäistä numeroa pidemmälle. Kului pari viikkoa ja lopulta Jenna tuli hänen luokseen ruokatunnilla. Hei, Anne sanoi. Hei, Jenna vastasi. Äkkiä Anne ei pystynyt enää hillitsemään itseään. Mitä Lauralle on tapahtunut? Olen niin pahoillani. En uskaltanut käydä enkä soittaa koko kesänä. Jenna katsoi koulun pihaa vakavana. Lauran perhe muutti pois, Tampereelle. Lauran isä sai sieltä uuden työpaikan tai jotain vastaavaa. Se kävi tosi nopeasti, vain kuukausi sen jälkeen kun me... Miten Laura voi? Anne kysyi. Jenna kohotti olkapäitään. Äiti sanoi, että Lauran äiti oli kertonut, että se on hoidossa jossain laitoksessa. Mutta siitä ei saisi puhua, joten vanno, ettet kerro kenellekään. Jenna katsoi Annea ensimmäisen kerran silmiin. En tietenkään kerro, mutta niin nopeasti. Niillähän oli uusi talo ja kaikki. Siellä oli kuulemma ihan hirveää sen jälkeen, kun outoja ääniä ja valoja joka yö. Laura meni ihan sekaisin. Siksi niiden piti kiirehtiä. Talo on nyt myynnissä, äiti sanoi. Jenna katsoi kengänkärkiinsä ja vaikutti helpottuneelta, kun kello soi ilmoittaen välitunnin loppuneen. No, nähdään, Jenna sanoi ja käveli pois.
Nähdään, Anne sanoi tytön loittonevalle selälle. Iltapäivällä Anne pyöräili ensi kertaa Lauran vanhan kotitalon ohi. Iltapäivällä Anne pyöräili ensimmäistä kertaa Lauran vanhan kotitalon ohi. Hän hiljensi vauhtia ja pysähtyi lopulta kokonaan. Kaikki näytti olevan ennallaan ja ruohokin oli juuri leikattu. Katsoessaan tarkemmin Anne näki, että ikkunoissa ei ollut verhoja. Noin kauniille talolle löytyy varmaan ostaja nopeasti, hän arveli. Mutta entäs sen jälkeen? Mitä talossa tapahtuisi uuden ostajan asetuttua sinne? Olisiko heidän esiin manaamansa olento siellä vielä? Tyhjät ikkunat vastasivat Annen katseeseen. Vaikka aurinko paistoi alkusyksyn lämpöä, Annea alkoi viluttaa. Hän tunsi, että häntä katsottiin Lauran huoneen ikkunasta. Anne tiesi, että jos hän jäisi seisomaan paikalleen tarpeeksi pitkään, hän alkaisi erottaa hahmon ääriviivat ikkunan läpi. Hän hyppäsi pyöränsä selkään ja polki pois kaikin voimin. Olento tuijotti hetken aikaa tytön perään ja alkoi sitten odottaa uusia asukkaita.